Skoda lippulaivamalli Superb uudistui viime kesänä ja pääsimme tuoreeltaan sitä silloin koajamassa Wienin lämpöisillä asfaltiteillä. Nyt tämä uutukainen on saapunut tänne Suomen asteen pakkasiin. Merkittävin uudistus on nyt se malli, mikä meillä on koajossa, eli Scout. Superbissa ei ole koskaan aikaisemmin tätä korotettua Scout-versiota ollut. Ajoltaan Scout ei juurikaan eroa perus Superbesta mitenkään. Maavara on 15 milliä enemmän, eli juuri sen verran, että se vähän jeesaa mökkiteille ja muuten huonoilla teillä, ettei aina tarvitse pelätä pohjakosketuksia, mutta kuitenkin korotus on niin maltillinen, että ajossa sitä ei huomaa. Ajaminen on todella dynaamista ja mukavaa. Superbin vahvuuksia on aina ollut hurjat sisätilat, niin kuin tässäkin. Takajalkatilat on, voi sanoa, että lähes samaa luokkaa kuin esimerkiksi Audi A8 jatketussa versiossa tai Bemarin 7-sarjan jatketussa versiossa. Eli todella väljät jalkatilat karavaanareille ja muille kärryn perässä kiskojille. Kivana tietona on se, että vetokykyä löytyy 2200 kiloa. Eli kohtalaisen suurta asuntovaunua perässä saa vetää. Kaiken kaikkiaan todettava, että Super Scout on erittäin hyvä auto. Tässä on todella paljon autoa ja varusteita, ominaisuuksia maltilliseen hintaan. Näin hyvällä varustetasolla varustettuna hinta on se 64 000 euroa. Kouluarvosanaksi 9,5.